Sunnuntai huomenta kello 20 yli 8 aamulla. Teen tänään sunnuntai-vlogin. Oho, niin kuin haukatus Viljamilta. Liiketoimintasuunnitelmaa vähän kattelee ja Puuseppa on nuohoamassa pannua tuolla. Kohta joutuu alkaa lämmittää. Tänään lähdetään perheenä ulkoilemaan. Ei me olla lähetty hei mihinkään ulkoilemaan, kun tää sää on aika epävakaista. Taivas on aivan harma. Noni, nyt se sitten sataa vettä. Käytiin kaupassa hakee vähän maitoa ja semmoista, että mennään takaisin kotiin. Moi, ajoin tähän parkkiin oikein asentamaan kameraa paikoilleen. Tehdäänpäs tämmönen autoilupätkä tähän, kun nythän mulla on olennaisesti paljon vähempi kuvattavaa kuin mitä aamulla ajattelin. Luulin, että lähdetään perheen kanssa ulkoilemaan ja tehdään myös lähettykään, että onkin vaan tässä kauppareissulla, niin katsellaanpa nelosta ja touhuja ja mietitään ensi viikkoa. Huomenna maanantaina heti Lauralla hoitopäivä ja Aarella on tietysti koulupäivä, sitten Aarella on myös aamusta heti hammaslääkäriä, niin mä vien Lauran hoitoa 9 ja Aaren hammaslääkärille 9.15. Sitten meillä on Viljamin kanssa vapaata oleskelua loppupäivä, eli kotitöitä. Mä halusin nyt jotain hommaa tähän päivään, edes kaupassa käydä, kun ei niinku mitään tapahdu. Ja mä en jaksa sitä yrityssuunnitelmaa enää enempää miettiä. Mä oon edelleen ihan tosi innoissani siitä. Mä vähän niinku niitten palveluiden kanssa tässä menen vähän niinku ees ja taas huopaa ja soudaa, että otanko siihen yhden jutun vai enkö ota ja pitääkö vaan nää kolme enkä sitä neljättä ota siihen ollenkaan ja että mitenkä. Mä tajan aloittaa sen paljon pienemmin kuin mitä mä alkujaan suunnittelin. Ja se on se juttu, mistä mä en voi niinku puhua. Eli mä voin kertoa, että mä oon perustamassa, kotipalveluyritystä ja kotipalvelun tukipalvelut. Mutta se, mikä mulla on kysymysmerkkinä, niin kun minähän olen ammatiltani lähihoitaja. Ja minä olen tässä ajatellut, että no totta kai mä otan sen lähihoitajan ammattitaidon siihen yritykseen mukaan, että mä voin sitten tehdä niitä lähihoitajan töitä. Mutta oikeasti se on niin kuin näin pieni, mitä voi tehdä lähihoitajana siellä. Mutta toisaalta se voi olla valtava se käytännön hyöty. Mutta kun ne maksaa, se on niin kuin ilmoituksen varasta toimintaa, mun pitää tehdä ilmoitus. Sosiaalipuolen se oli pikkasen vajaa 800 €, ja sitten terveyspuolen palveluntuottajana niin se oli vähän vajaa 300 € se ilmoitus. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että mä oon niin kuin ilmoituksen varainen, itsenäinen ammattiharjoittaja. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että mä en voi missään vaiheessa koskaan milloinkaan palkata yhtään työntekijää. Ja kun ne kotiin vietävät palveluthan, vaikka arjen tämmöiset, no näitä kotivähennyshommia, että jos joku tilaa multa vaikka nurmikon leikkuu, mutta sitten jos mulla onkin niin hirveästi töitä, että mä en ehdi mennä sitä jonkun nurmikon leikkuutta tekee, vaan mä palkkaisin puusepän, että mene sinä ajaa se nurmikko siihen ja siihen osoitteeseen, että minulla on tässä samaan aikaan niin kuin joku muu. Niin jos mä olen ilmoituksen varainen itsenäinen ammattiharjoittaja lähihoitajana, minä en voi palkata yhden yhtäkään työntekijää. Niin jätänkö mä nyt pois sen lähihoitajuuden siitä, jotta mä voin jopa työllistää ihmisiä. Kun sitten se olisi luvan parasta se lähihoitajahomma ja sitten se menee jo tosi vaikeaksi. Mulla pitää olla potilasasiamiehet ja kaiken maailman tyypit siinä firmassa. Se menee niin hankalaksi, että onko se niin vörttiä, että mä voin ottaa tikit pois, että mä niinku rajaan iteltäni työtehtäviä. Tai mittaa jonkun verenpaineen, vaikka mä niin hienosti osaan mitata. Mä osaan mittaa automaatilla, minä osaan mittaa manuaalilla. Minulla on tälläkin hetkellä kotona manuaalimittari ja stetoskooppi, millä mittaa verenpaineita. Niin jos vaan en mittaisi niitä sitten yrittäjänä, että annan olla ja käsken mennä päivystykseen. Mä hoidan ne siivoushommat ja otan niitä töitä vastaan niin hemmetisti, että mä työllistän puusepänkin sille. Mitäs sanotte? Kello on 5 iltapäivällä ja
katsottiin tuossa Johnny English-leffa. Leffa ja tota, kohta mennään saunaan. Ja mä tajan lopetella tämän sunnuntai-video tähän. Tämä nyt oli tosi lyhyt ja tämmönen... Ei yhtään sellainen, mitä mä niin kuin suunnittelin, että mä olisin tänään tehnyt. Mutta ei nyt tämmösen sitten. Kiitos kun katsoit ja ensi viikolla ollaan sitten touhukkaampia ja saadaan taas aikaa kaikkea asioita, kun arki alkaa. Huomenna aamulla vie Laura 9 hoitoon ja tuota, sitten mä vien Aada hammaslääkäri 9.15 ja mitä kaikkea nyt sitten. Niin tota, nähdään sitten seuraavalla videolla. Moikkaa hyvin, moikkaa!